Me olemme Ursus Factory. Seuraavaksi omaa tuotantoa. Kiseliitto tote, mikä siihen on syy? URSUSFOCTORY. Kiseliitto tote, mikä siihen on syy? URSUSFOCTORY.
Teräsellä on hauska, mikä siihen on syy. Se on harvinaista URSUSFACTORU. Mikä siihen on syy? Siihen on syy, siihen on syy, siihen on syy. Ja seuraavaksi soitamme cover-kappaleen ihan vain siksi, että miellyttäisimme enemmän yleisöä, koska on täysin ymmärrettävää, että yleisö pitää tuntemistaan kappaleista ja ei se voi olla teidän vika, jos ette ole Ursus Factoria kuulleet. Nytpähän kuulette. Mutta silti, koska olemme crowd pleasing orkesteri, emmekä mitään saatanan punkkia, soitamme teille nyt Olavi Virran Hopeinen kuu. Ja siinä oli meidän kappaleemme Hopeinen kuu, jonka sävelsimme tätä tilaisuutta varten. Kyseessä on
torikorttelinen terassi ja avajaiset ja me olemme täällä viihdykkeellä. Jatkamme tästä seuraavalle terassille. Kannattaa seurata meitä, koska olemme parasta, mitä tulette näkemään tänään.